Tästä näkyy, että followed by Sanna Marin. Mä en tiedä, näkyykö se siitä. Ei se näy nyt teille siitä. Mä en viitti, kun tässä alapuolella näkyy ihmisiä, ketkä seuraa mua. Mutta mulla, koska mä seuraan Sannaa, niin lukee followed by Sanna Marin. Ja tässä lukee nyt, että 90 seuraajaa, joka on 3 seuraajaa vähemmän ilmeisesti kuin silloin viime viikolla. Siellä vissi lehdistä muistan lukeneeni, että oli 93 seuraajaa. Mutta Sanna uskollisena vielä. Mähän oon semmoisen asian huomannut täältä Instagramista, että mulla on tämmöisiä profiileja, missä on ennen ollut kuvia. Mut sit mä oon poistanut ne ja sit mä oon tehnyt niistä sellaisia NS-stalkkausprofiileja, vaikka mä en ketään stalkkaa. Mut ne on jäänyt vaan tänne silleen stalkiprofiilin tyylisesti elämään. Ei oo ketään, ketä mun tarvitsisi stalkata. Mut ne elää täällä. Koska mun mielestä Instagramista on aika vaikea poistaa näitä profiileja. Mua pelottaa, että sit mä poistan tän mun 1500 henkilöä olevan profiilin. Onpa paljon, mut siis silleen, että mä mukaan mitä, niin mulla on jäänyt tämmösiä profiileja tänne. Ja kun mä en seuraa niissä mitään ketään ja kukaan ei seuraa mua, niin mä oon huomannut sellaisen jutun, että jos sä meet salaiseen profiiliin tällä, eli oon mä vähän stalkannut, joo, okei. Mut jos sä meet salaiseen, että mä oon löytänyt tän, niin kuin, miten tää toimii, mut jos sä meet salaiseen profiiliin tällä, niin se näyttää siinä alapuolella itse asiassa henkilöitä, silleen ihmisiä, ketä saat tuntea tyyppisesti. Alapuolella henkilöitä, ketä oikeastaan on siinä sillä salaisessa profiilissa seuraajana. Eilen, kun mä katsoin, niin se näytti yhden henkilön, mut kuitenkin näytti. Ja sit kun mä menin katsoa sen henkilön profiilin kautta, ketä se seuraa, niin seurasi Räve Rautio. Että tätä kautta pystyy saamaan ainakin joitain henkilöitä selville, ketkä seuraavat salaista profiilia. Tässä mä teille tämän salapoliisin yksi oivallus. No, mutta siitä silti ei voida sanoa, että kuka jakoi nämä videot. Sitten päästään siihen, että ainakin kun googlaa, niin löytää paljon vaihtoehtoja, että miten voisin saada tietoa, mitä salaisen profiilin toisella puolella on Instagramissa. Ja itse asiassa sellaisia appeja on tosi paljon, mitkä lupaa, että sä pääset katsomaan salaisia profiileja. Itse en uskalla nyt lainata puhelimeen sellaista, aina pelottaa, että ne onkin jotain haittaohjelmia, viruksia, mutta tällaisia ohjelmia on. Ja jos joku on kokeillut tällaista ohjelmaa, niin kertokaa, toimiko se, koska tähän sitten ratkaisi sen, että siellä on saattanut olla joku, joka seuraa sitä aktiivisesti, joku ylilaudan Jonne, joka sitten on myynyt nämä videopätkät, odottanut tästä herkullista hetkeä, tiennyt tästä Räväraudiosta ja bileprofiilista ja että siellä on kaikki Sanna Marin, koska mäkin näen tuosta nyt, että siellä on Sanna Marin, ja odottanut, että tulee tällaisia herkullisia pätkiä ja sitten vaan toi näyttö tallentamaan. Et ei toi ole vaikeeta, jos sä pääsit vaan sinne salaisten profiiliin sisälle. Et jos tämmönen haittaohjelma, ei haittaohjelma, kun vaan tällainen ohjelma, joka lupaa, että pääset salaisiin profiileihin sisälle, toimii, kuten niistä puhutaan, niin nähdään se sitten onnistuu, joten tämän takia älkää tehkö tämmösiä profiileja, mikäli olette julkisuuden henkilöitä tai hengat julkisuuden henkilöitä, ellette halua niille pahaa. Tiedätkö? Koska siis jossain, siis mä en kyllä luota näihin niin kuin netissä oleviin ohjelmiin yhtään, siis silleen niin kuin Instagramiin, että en laita mitään salaisia sinne, en laita viestillä jollekin kuvia sääristä, niin vaikka ei nyt säärisi mitään pahaa, mutta ymmärrät, että ei mitään nudeja tai mitään, koska Instagram on vähän silleen, kuten myöskään en ihan täysin 100-prosenttisesti luottaisi WhatsAppiin, tai mihinkään itse asiassa enää. Jotenkin, jos joku haluaa saada susta selville jotain, niin mä veikkaan, että ei se ole mahdotonta häkätä puhelimia tälleen. Sen takia kukaan tulee iPhoneinkin päivityksiin, jos et sä pysy päivityksessä mukana, niin okei.
Ja sit mä oon miettinyt sellaista asiaa, että jos näitä tämän videon kautta pystyisi jotenkin koodien perusteella, kun kaikkiaan perustuu koodeista, mitä täällä netissä on, puhelimen sisältökin on koodattua, niin pystyisikö sen koodien perusteella löytämään sen alkuperän, että kenen puhelimessa IP-osoite vaikka, puhelimen IP-osoite, pystyisikö sen pinkomaan näistä videoista, että kenen puhelimesta tämä on alun perin lähtenyt liikkeelle, eli kuka on sen tallentanut puhelimeensa ja lähettänyt jakoon, pystyisiköhän tämän selvittää silleen. Koska mun mielestä tämä on mielenkiintoista saada tietoon, että kuka tämän jakoi, kuka sai todennäköisesti 10 000 euroa tyrsäysrahaa. En mä usko, että tässä oli tarkoituksena, ellei se ole joku ylilaude jonne, mutta jos se on joku vaan, joka oli vähän PA ja sit ajattelee, että hei, tästähän mä saan hyvät massit, koska niin se saikin sit hyvät massit, toi on niinku bullseye, oikeesti bing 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 bing. Helppo rahaa. Jos sulle tarjotaan tommoset videot, mitä sä okei, okay, no ei, pääministeri bailaan. Että kuka tämän jakoi? Kuka sen jakoi? Jos me saatais se selville, mua kiinnostaa ja älyttömän paljon. Onks te, no, en mä voi kysyä, että onks teillä veikkauksia, koska emme voida maalittaa ketään tässä, mutta voisiko se olla, että joku vaikka koodarikin, se voi olla kuka tahansa, sen ei